Voitko myös sanoa noille... No niin, täällä on sitten taas urheiluruutu 2012 ja Miami, Florida. Turnaus on ohi, miltä tuntuu nyt? Mukaan ottaa Jari Porkkila poski. Aika tyhjä olo, mutta mä olin kyllä taas aika hyvä. Mihin sun mielestä tää peli niinku kulminoitu? En mä laskenut. Mä en osaa oikein sanoa, mihin tää kulminoitu. Mä oltiin ehkä vähän liian vetäytyvä niinku poteraus liikaa. Ei lähdetty niinku hyökkään. Mä yritin kyllä. Okei, sit täällä on Saukko. Sekä hyökkäys että puolustuksen vahva lukko. Mikä fiilis? It takes two to tango. Mä olin se, jota vietiin. Koska mä jään siihen 1+2, mikä on naurettavaa. Ilmari Sjöblom. Meneekö tää vielä? Suoraan Tuusulasta. Joo. Tänne lämpöön. Miten meni? No, vähän huonommin kuin viime vuonna. Ei ihan. Ajoitukset oli vähän vaihot veny välillä ja ei käytetty hyväksi eurooppalaista pitkää kiekkoa. Trappikarvaus petti, oli uusi jätkiä 4 jengissä, niin ei ollut litellut ajatusta sisään. Ja, no, sitten olihan tää turnauksessa pelimiehiä, minä, Aleksi, ketä muita täällä tuli? No ei oikeastaan muita. No okei, Mälli. Mutta next year. Hyvä. Täällä on General Manager Mikke. Suoraan urheiluruutuun, miltä nyt tuntuu? Pelit on ohi ja... I provide the beer. That's what I do. You're only here for the beer. I'm here for the beer. Goalie. Sitten meillä on täällä Basse, RDJ:n lukko, viimeinen lukko. Mites meni turnaus? Ihan okei. No jees, hauska oli ainakin. Kyllä. Kunnia kuuluu, mitä sä oot saanut tuon räpyläkäden noin pikkeläksi tässä? Joo, no mä oon pelannut tässä vähän nyt tänä vuonna. Treena enemmän ensi vuodeksi. All right. Hyvä. Sitten on Käpylän rehtori. Miltä se tuntuu? Turnaus ohi. Aivan mahtava fiilis. Huikkureissu, kaiken puolin. Mihin toi äskeinen peli kulminoidu? Mihin äskeinen peli kulminoidu? Hävin. Onneksi RDJ tuli. Ei mitään hajua. Näillä mennään. Niin aika sä vesku karkasit sieltä. Kauan sieltä. Hei, täällä on maalintekijä. Tänään teki maali. Ja sittenkin vielä kauan sen aiemmin. Siihen se jäikin sitten. Mikä sun mielestä noiden vastustajan paras pelaaja oli? Vastustajan paras pelaaja? Ja minkä takia? Kyllä se on. Ja nimeä heitä. Se oli Eili Silta ja Scarlett. Se oli se paras pelaaja. The best player award goes to. YouTubeen. All right. Aika. Moi. Vesku. Joo. Miltä tuntuu nyt? Takki tyhjä, kaikki annettu. Se ei ole paljon, mutta enempää ei voi antaa. Se on siinä. Paljon kello on Suomessa. Kiitos. Ja maali tuli kanssa. Joo. Siellä oli hieno maali. Tulihan niitä paljon. Ei tätä laskee, niin toinenkin oli tätä. All right. Onhan muuten voinut. Siinä se setti oli. Tämä tällä kertaa päätä raporttini tähän.